Kaksi laskijaa on enää vuorossa. Heistä toiseksi viimeisenä lähdössä Janne Lahtela. Mies, joka on urallaan saavuttanut jo kaiken, paitsi nimenomaan tätä olympiakultaa. Ja niin kuin Janne on sanonut, tämä on se paikka, tämä on se, missä sitä jahdataan. Ja sitä jahdataan kyllä tosi mielessä. Kemijärven mies on varmasti yksi kokeneimmista kilpailijoista. On nimittäin mukana jo neljäsissä olympiakisoissa. Ensimmäiset kisat Albertvillessä vuonna 1992. Janne oli silloin vasta 17-vuotias. Hän on 74 syntynyt, joten ikää ei todellakaan ole paljon. Ja nyt on Roope paljon pelissä. Kyllä. Sanat alkavat loppua suusta, kun jännittää niin paljon. Nyt vaan Janne pidä laskukasassa ja hypyt isosti ylös ja puhtaasti, niin korkealla ollaan. Siinä tullaan Twisterisarjalla tuosta ensimmäisestä hyppyristä. Ja vauhtia on kyllä Janne Lahtelalla äärimmäisen paljon. Toivotaan nyt, että lasku pysyy kasassa loppuun saakka. Kolmas Twisteri haara siihen loppuun. Hyvin saa laskurytmistä kiinni. Nyt katsomme enää aikaa. Katsomme miten käy. 26.55. Se on käsittämättömän kova aika. Sillä mennään kyllä ihan mielettömästi omalle sekuntiluvulle. Ja ei voi kuin ihmetellä, kuinka Kemijärven miehellä 69-kiloisella 171-senttisellä Janne Lahtelalla pitää kyllä pokka tässä olympiafinaalissa, ja siellä tullaan kyllä todella lujaa. Kyllä ton ajan näkikin tuossa hyppyjen välissä. Siinä oli vauhtia huomattavasti paljon enemmän kuin kenelläkään muulla. Ja pari kertaa ihan pikkasen aukeili johtuen hyvin todennäköisesti tästä sekuntia kovemmasta vauhdista kuin kenelläkään muulla. Että kyllä, ihan täysin puhtaasti tultu, mutta hypyt olivat erittäin korkeat. Ja toisaalta kyllä tuomarit arvostavat myös sitä, että sieltä tullaan kovalla vauhdilla. Kyllä, ja kyllähän Jannen tekniikka on sellaista luokkaa, että sitä on kyllä erittäin ilo seurata myös näistä hidastuksista. Ja ihmeenä pidän, mikäli Janne Lahtelaa ei tuonne aivan kärkeen tällä hetkellä pistetä. Kyllä siinä tulee niin näyttävä lasku, että siinä saa kyllä muut ihmetellä, kun Kemijärven Elvis posottelee alas tätä olympiapukkelikkoa. Hieman jää siinä vasen käsi taakse tuossa kakkoshypyssä, mutta katsotaan ja jännitetään, Roope. Tämä on kyllä käsittämättömän kova ja jännittävä paikka. Oli uskomaton lasku Jannelta, todella uskomaton. Nyt vaan toivomme, että olemme tuomareiden kanssa tästä asiasta yhtä mieltä. Vaihtuuko tässä kilpailussa? Kyllä vaihtuu! Janne Lahtela menee ykköseksi. 27.97. Ne ovat järjettömän kovat pisteet yli pisteellä Richard Kane edelle, joten varma hopeamitali on jo Suomelle saatu miesten kuparen laskusta. Janne Lahtela kertoi ennakkoon, että hänen ainoa tavoitteensa on kirkastaa Naganon hopeamitali kaikkein kirkkaimmaksi, ja se on nyt lähempänä kuin koskaan. Se on erittäin lähellä siellä. Travis Meyer taatusti on kovien paineiden edessä. Yllätyksellä Yhdysvaltain joukkueeseen paikan saanut 20-vuotias laskija lähtee tässä. Tulee kohti tuota ensimmäistä hyppyä. Saa nähdä, pitääkö 20-vuotiaan jenkin hermot, pitääkö paineet. Rossi Heli tulee tuohon ensimmäiseen hyppyyn. Toistaiseksi ei mitään suurempia virheitä. Nyt jännitämme tietenkin myöskin aikaa. Jännitämme, miten tuomarit näkevät nuo tekniikkapisteet ja miten tämä toinen hyppy tulee Travis Meyerilta onnistumaan. Hyvin lähtee ilman. Siinä oli se. Ei ole puhdas. Kolmos hyppy jää hieman vajaaksi. Ensimmäinen pisteri ei lähde kääntymään. Sen on pakko näkyä hyppypisteessä. Aika on kyllä erittäin kova. Se on lähellä Janne Lahtelan aikaa, mutta nyt nämä seuraavat 10 sekunnit tulevat kertomaan sen, kuinka käy. Odotamme pisteitä. Kuinka käy Janne Lahtelalle, kuinka käy Suomelle. Ja se on siellä! Travis Meyer menee kakkoseksi. Janne Lahtela on olympiakultamitalin haltija. Janne Lahtela Kemijärveltä kaiken tähän mennessä uralla on voittanut. Kirkastaa Naganon hopean kaikkein kirkkaimmaksi. Voittaa kultaa täällä Salt Lake Cityn olympiakilpailussa. Janne Lahtela toista kertaa olympialaisissa palkintokorokkeella, Naganossa hopeaa ja tällä kertaa olympiakultaa. Myös maailmanmestaruus on plakkarissa, samoin kaksi maailmankapin voittoa. Onneksi olkoon, Janne Lahtela. Koko Suomi toivottaa sinulle onnea.